käynyt morjesta, sehän on suuri leuka täällä ja ollut testissä on jotain sellaista, mikä ei pitäisi periaatteessa olla mun juttu, mutta voi olla kuitenkin. Testataan vähän West Coastia. Talerock Brewing Comet, tupla IPA. West Coast, tupla IPA. Tää on sellainen etiketti, joka niin kuin sanotaan, että onpa tyhmän näköinen etiketti jossain bisessä, niin tässä ei ole. Minusta toi on aika hienon näköinen. Ja pullotettu 9. päivä marraskuuta 23. Nyt on jouluaaton aatto 23, joten tää on aika lailla tuoretta settiä. Kiitoksia Talerockille taas tästäkin. Oho, taisi hänelle, joka lähetti. Moi. Ja onhan se todella vestin väristä, mutta tässä on myös tämmöinen pieni heisi meininki havaittavissa. Katsotaan kirkastuksen siitä, kun kaato loppuu. West Coastit on ollut kaiken kaikkiaan aika lailla yrjöttäviä ja pahoja, mutta niitä on silloin tällöin sattunut hyviä. Tämä on kuitenkin aika raju, koska tämä on 7.8. Onko se vähän turhan raju vai ei? Mutta tuoksussapa on hyvä. Hedelmäinen kärki. No joo, voin sanoa ihan suoraan heti tähän kärkeen, että tämä ei ole ihan täydellisesti se mun juttu, mutta tämä on itse asiassa oikeastaan kuitenkin aika lailla juotava. En tiedä, kuuluuko se tähän tyyliin vai vain tähän suurehkoon prosenttimäärään, mutta tässä on sellainen tietynlainen pieni makeus, joka ärsyttää joissain tietyissä oloissa, mutta tähän se ehkä tuo just sitä kaivattua pehmeyttä taittamaan vähän tuota ärhäkkyyttä, joka on tyypillistä West Coastille. Ei tää on hirveän hyvä mummakuu. Tää on varmasti tosi laadukas ollut tällaiseksi, mutta mulle tää taas on mielenkiintoinen tuttavuus siinä tapauksessa, että puhutaan ollut tyylistä, joka on mulle ihan selvästi tosi pahaa. Ja on ollut paljon huonoja kokemuksia, on ollut ihan hirvittäviä, täysin juomakelvottomia. Mut sitten on ollut taas sellaista, että onko tää oikeasti West Coast? No tämähän on ihan hyvää. Niin, tää on just siihen osastoon, että tää on ihan itse asiassa aivan hyvää. En jois välttämättä niin kuin ihan hirveitä määriä tällaista, mutta tällainen nyt kun sattuu kohdalle ja pääsee testaamaan, niin on se myönnettävä, että tää on varsin juomakelpoinen tuote. Mieluummin vähän heisimpää neipameininkiä, mutta tää on silti sellainen kiva tuttavuus. Helpohko lähestyä. Kaikin puolin hyvä muuten, mutta siinä on se ärhäkkä semmoinen pistävä tai viiltävä, vähän semmoinen raju ote. Se on just se, mistä miehen tykkää West Coast, enkä ihan perusipoissakaan, niin sellainen tietty ärhäkkyys, painostavuus. Ja tässä varmaan korostaisi sitä myöskin tämä korkeahko prosenttimäärä, mutta tässä kyseisessä tapauksessa jostain syystä se jää aika lailla mieloksi se kärki. Ja tämä on 6.70, ei enempää irtoa, mutta varsin juotava. Mutta erittäin hieno, vähän niin kuin se pieni joulukalenteri oli, niin makumatka sellaisiin oluihin, mitä ei tulisi varmaan itse hommattua. Niin sitten kun näitä tupsahtaa tänne ja pääsee kokeilemaan, niin on aivan käsittämättömän mukavia yllätyksiä. On myös huonojakin yllätyksiä ollut joskus, mutta että tämä on taas tämmöinen positiivinen kokemus. Pisteet ei nyt irtoa enempää, mutta on hyvä kyllä. Tai siis West Coastiksi hyvä, juotava. Kiitos Talerock, kiitos kaikille ja palaillaan taas ensi videon äärellä. Morjesta.